Olemme tänään Hyvinkäällä Siltakadun ylikulkusillan alla. Sillan 1/4 välituesta kaipaa tuentaa ennen vieressä tehtäviä kaivuutöitä. Ratkaisu tähän löytyi GeoPR:n geopolymeri-injektoinnista. Hyvinkään ja Hangon välinen rautatieosuus aiotaan tulevaisuudessa sähköistää. Sähköistämisen myötä esimerkiksi tavareunat voidaan ajaa nykyisten dieselkäyttöisten vetureiden sijaan sähkövetureilla suoraan Riihimäeltä Hankoon. Yli 100 kilometriä pitkän rataosuuden yli kulkee muutama silta, jotka eivät korkeutensa puolesta kuitenkaan mahdollista radan sähköistämistä. Tämän vuoksi olemassa olevaa rataa joudutaan alentamaan näiden siltojen kohdalta. Yksi kohdista sijaitsee Hyvinkäällä Siltakadun ylikulkusillan alapuolella. Tehtyjen laskelmien mukaan raiteen alentamiseen liittyvät kaivuutyöt ovat riski sillan välituen kantokestävyydelle ja voivat johtaa sen siirtymiin. Yhtenä vaihtoehtona olisi ollut toteuttaa kaivuutyöt lamellikaivuuna tai sisäpuolisen tuennan avulla, mutta näistä päätettiin luopua niiden hitauden vuoksi. Ratkaisuksi ehdotettiin GeoPR:n geopolymeri-injektointia. Geopolymeri-injektoinnin avulla välituen maaperää voidaan sitoa ja vahvistaa jo ennen kaivuutöiden aloitusta ja siten varmistaa, ettei haitallisia siirtymisiä synny missään prosessin vaiheessa. Injektointityö aloitetaan injektointireikien poraamisella. Ne ulotetaan vaadittuun syvyyteen rakenteen viereen, tässä tapauksessa noin 5 metriä maanpinnan tason alapuolelle. Injektointireikien kautta maaperään viedään geopolymeri, joka paisuu ja sekoittuu nopeasti ympärillä olevaan maaperään sitä sitoen ja rakennetta tukien. Injektoinnin aikana välituen pystygeometriaa seurataan reaaliaikaisesti 1 millimetrin tarkkuudella, minkä avulla voidaan estää mahdolliset työnaikaiset siirtymät. Onnistunut lopputulos varmistetaan suorittamalla 6 kappaletta pudistinheijarikairauksia ja 2 sydännäytekairausta. Menetelmänä geopolymeri-injektointi on nopea ja häiriötön, eikä se rajoita lainkaan ohikulkevaa rautatieliikennettä. Materiaalin kovettumista ei tarvitse myöskään odottaa, vaan pääurakoitsija pääsee aloittamaan raiteen alennustyöt välittömästi geopolymeri-injektoinnin jälkeen. GeoPR:ltä löytyy nopeimmat ratkaisut maaperän vahvistamiseen, tyhjien tilojen täyttöön ja rakenteiden oikaisuun. Oli kyseessä sitten kaupallinen kiinteistö, teollisuusrakennus tai vaativa infrakohde.